Ja morjesta! Tämän päivän jaksossa perehdytään vähän fontteihin ja miten pystyt asentamaan jonkun tietyn fontin koneellesi. Eli mennään heti suoraan asiaan, laitetaan kello käyntiin. Mutta ihan ensin alkuun kuitenkin kerron teille hiukan kokoomuksen graafisesta ohjeistuksesta, joka kannattaa ehdottomasti ottaa hyötykäyttöön. Menkää tämmöiseen osoitteeseen kuin www.kokoomus.fi sydän-on-oikealla-graafinen-ohjeistus. Sivulle ei haittaa, jos et saanut siitä kiinni, laitetaan se linkki tuohon alas, jonka jälkeen aukeaa tämän kaltainen sivusto, joka on kokoomuksen graafinen ohjeistus. Tämä on erittäin hyvä, että meillä on tällainen olemassa, koska se auttaa huomattavasti teikäläistä siellä kameran takana, kun teet jotain hienoa ehdokaskuvaa tai jotain kampanjaplanssia, niin auttaa sinua siinä, että saat yhtenäisen ilmeen, mitä kokoomuksen puoluetoimisto ja kaikki kansanedustajat ja kaikki hienot ehdokkaat meillä käyttävät. Mennään tässä tähän fontit-kohtaan, jolloin te näette, tässä on nimetty kaikki fontit, mitä kokoomus käyttää. Pari kolme niistä on maksullisia, mutta ei haittaa. Googlelta löytyy lähes vastaavan kaltainen fontti korvaamaan sitä. Ja tosiaan, jos Canva on jo tuttu, niin Canvasta nämä kaikki ilmaiset fontit löytyvät. Voit käyttää Canvaa, niin sieltä saat suoraan, mutta jos haluat käyttää jotain omalla kotikoneella olevaa ohjelmaa, niin sitten sun tarvii asentaa ne fontit ja nyt käydään läpi, miten se fontti asennetaan. Lähdetään vaikka esimerkkinä tämä Breezeri-fontti. Täällä on suoraan täällä graafisen ohjeistuksen sivulla on linkki siihen. Painastetaan Breezeri-seriffiä ja Download Family, tallenna tiedosto, josta tulee tämmöinen chippitiedosto. Sitten vaan avaat sen ja purat sen. Mä käytän tässä WinRaria, sulla on todennäköisesti WinZip tai joku muu ohjelma. Pistetään vaikka tuonne fontit-kohtaan ja kirjoitetaan siihen, että Breezeri, jolloin se purkaa tuonne Breezeri-TTF-tiedoston. Sen jälkeen avataan se sieltä fonteista, Breezeri, ja täältä lukee asenna painike. Mulla se on olemassa, se kysyy haluanko mä korvata, mutta mä tässä näytän teille, kyllä mä haluan korvata sen. Ja näin se on asennettu. Tämän jälkeen, kun sä avaat jatkossa ohjelmat, missä sun tarvii sitä käyttää, se on siellä asennettuna. Tärkeää siis muistaa, että sulje kaikki ohjelmat, kuvankäsittelyohjelmat, videonkäsittelyohjelmat, mitä sulla on auki ennen kuin asennat sitä fonttia. Jos sulla on ne ohjelmat auki kesken kaiken, ne ei siihen tule. Ja sitten vielä ihan pikainen vinkki loppuun. Eli kun kokoomus käyttää grafiikassa paljon näitä pikkuukkoja, sun muita hienoja plansseja, ne löytyy tällä hetkellä yhdestä paikasta, eli menkää kokoomuksen krediin. Linkki löytyy alta, jos et tiedä vielä, tästä aineistopankkiin kirjautumatta. Ja sitten vaan hakusisältöön kirjoittakaa elementti, näin. Ja pam, sieltä löytyy näitä erilaisia ukkeleita, joilla te pystytte vähän visualisoimaan niitä kuvia ja tuomaan semmoista yhtenäistä kuvaa kautta ilmettä kokoomuksen ja omiin mainoksiin. Siinä kaikki tällä kertaa. Ensi viikolla perehdytään taas johonkin aivan uuteen asiaan. Ei muuta kuin hyvää keskiviikkoa.